Ja tervehdys! 11 vuoden tauon jälkeen me olemme jälleen täällä. Ohjaamon pojat tuolla ja minä tässä. Olen edelleen yhtä solakka kuin 11 vuotta sitten, vaikka pidinkin tuossa hieman pidemmän ruokatunnin. Ei huomaa. Mutta hei, täällä ollaan isolla rahalla, nimittäin Raksapotti. Kyllä, se on hieno ohjelma ja tähän kohtaan voisimme ohjelman pojilta pyytää fanfaarit. Yes. Hei, nyt sitten lähdetään heti pelailemaan, eli suoraa lähetystä tässä tykitellään menemään. Totta kai minähän en tee muuta kuin suoria lähetyksiä. Ei tästä tuu pojat taas yhtään mitään. Eli 2 tonnin lahjakortti RTVlle lähtee yhdelle teistä. Numero on 020 730 600 ja puhelun hinta on 8,35 senttiä per puhelu. Eli sinne vaan sitten pojat, ei muuta kuin boksautellaan tuosta luukkua auki. Ja auki nyt. No tosta ei hirveästi nyt ollut sitten iloa. Mitä jos avataan vähän lisää lukuja? Joo. Ihan jees. Pojat. Vähän apuja. Avataan lisää niitä lukkuja, nyt ei tosta saa mitään selvää. Onko siellä mitään logoa? Tämähän alkoi hyvin tää ohjelma, kannatti tulla takaisin. Eihän tossa nyt mitään. Mitä? Eihän tossa mitään järkeä. Pojat. Jaha, nyt sieltä näkyy jotain. Ensimmäinen soittaja, meillä onkin tämmönen vähän halvempi versio tällä kertaa. Vastataan tosta. Halojata halloo! Raksapotista Toni, terve. Kukas siellä? Seppo. Morjesta Seppo. Kiva, että soitit, olet 11 vuoden jälkeen ensimmäinen soittaja. Miltä tuntuu? Kiitos. Hyvältä. Hei, sieltä nyt pilkahdus näkyy tuota logoa, eli turkulainen rakennusfirma. Mitä veikkaat, mistä on kyse? No se on aivan selvä Loimaan remppa. Loimaan remppa. Juu. Paljon sä painat? Noniin, se oli väärä vastaus. Ja ei muuta kuin uutta puhelua kehi. Seppo saatana. Noniin, ei muuta kuin mennään eteenpäin. Joo, okei, tää on aika vaikea. Eli siellä on siis monipuolisia saneerauspalveluita tämä kyseinen yritys tekee. Siellä taitaa olla yli 50 työntekijää. Mitäs siellä nyt voisi olla niitä remppoja? Jotain 800 erilaista kohdetta vuodessa. Ja tässä alhaalla rullaa tuo teksti, niin siinä on vähän lisää sitten ohjeita ja vinkkejä, että mikä tämä yritys voisi olla. Saat uuden yrityksen. Onko se stringit? Voi vittu. No niin. Kalle ei tiennyt. Kalle vastasi Paimion joku. Meni jo ohi. Mutta tää alkaa hienosti. Oli hieno tulla takaisin, pojat. Oli hieno tulla takaisin. Luukku auki! Otetaan uudiksi. ei me mitään uusiksi oteta. Tää on suora lähetys. Saat yrittää vielä uudestaan. Toi meni sen verran kauas taas. En tiedä, minkälaisella nipulla ne meinaa meikäläisen saada pysyvästi täällä TV:ssä pysymään, mutta tuskin kovin paljon rahaa tarvii siihen. On aika PA. Jaha, nyt on seuraava puhelu. Raksapotista Toni, terve, kukapa siellä? No Maikassa Kimi. Ootko sä se herrasmies, joka haistatteli meikäläiselle tasan 11 vuotta sitten? Joo, mä oon pahoillani siitä, mutta Ei se... en ole käynyt, mutta hei, mä haluan voittaa nyt. Joo, ei mitään Kimi, saat anteeksi, sä pilasit mun elämäni, mutta mä söin surua ja kato mua nyt. Mutta ei se mitään, mä saat anteeksi ja saat uuden yrityksen. Eli 2000 € lahjakortti RTVlle, turkulaista rakennusfirmaa kysytään. Turkulaisen rakennusfirman logo löytyy näiden luukkujen alta. Mikä on sun vastaus? Mä tiedän, se on Turun Rakennus Oy. Ei se Kimi oo.
Ei se ole Turun Rakennus Oy. Valitettavasti. Hyvä yritys ja on mukava. Anteeksi, mitä sanoit? Älä Toni luovuta. Oho, mulle tuli tänne apulainen. Tuu tänne kuviin. Tuukko sä nyt oikein kyllä ohjeistanut? Mukavaa, että tulit, kun mulla on tässä lähetys kesken. Missä se casting oli? Se on tuossa alhaalla. Okei, mä menen varmaan sit sinne alas. Mä luulin, että täällä alaspäin. Okei. Siis niinku täällä? Joo. No niin. Hei anteeksi avustaja, mutta joo, tää riittää nyt. Kiitos vaan, että oot vapaa. Oho. No niin. Nyt jätkät luukut auki. Tää menee ihan taas. Kuka siellä? Halo? No kuka siellä? Onko mä lähetyksessä? Kyllä olet. Suorassa lähetyksessä. Hyvä. Se on ilmiselvästi RF Group Oy rakennusliike. No sanotaan näin, että se oli todella lähellä, mutta valitettavasti tämäkin oli väärä vastaus. No eihän. On. Ei. Et usko. Pojat, ohjelmapojat, avatkaa toi viimeinenkin luukku, niin näkee sitten kaveri. RF Group. RV Group Oy. Olen pahoillani. Kiitos soitosta. Ei muuta kuin seuraavassa lähetyksessä sitten uutta yritystä. Jaha, se löi mulle luurin korvaan. RV Group rakennusliike oli siis kyseessä. Tällä kertaa tämä Suomen ehkä jopa kovin rakennusliike. Sitä ei nyt sitten kukaan arvannut eikä tiennyt ja RTVn 2000 € lahjakortti jäi tässä pelissä saamatta. Mutta minä olen tehnyt sellaisen sopimuksen, että jos minut revitään takaisin juontajan pestiin, niin siellä rahaa jaetaan, eikä jäädä missään tilanteessa jakamatta. Nimittäin nyt päätän tehdä näin. Kuunnelkaa katsojat todella tarkkaan. Menkää Facebookissa RV Group Oyn Facebook-sivuille. No minnekä muualle sivuille Facebookissa voisi mennä. RV Groupin Facebook-sivuille. Ja vuoden 2017 aikana kaikki ne, jotka ovat tykänneet tuosta RV Groupin Facebook-sivuista, arvotaan tämä 2000 € lahjakortti heidän kesken. Eli yksi RV Groupin Facebook-sivujen tykkäjistä 2017 aikana saa itselleen ihan oikean 2000 € lahjakortin RTVlle. Eli rakennustarvikeliike on siis tuo RTV, sieltä löytyy maalit ja kaikki mahdolliset. Mutta tällä kertaa tämä lähetys oli tässä. Kuvasta näkyy, arvatkaa mihin lähden syömään. Hei hei!